tämä uusin löytö syöpäpuolella niin kuin meidän ryhmästä on hyvin pitkälti tällainen havainto, että tällainen mykproteiini, joka syövässä on ollut hirveän kriittinen sen toiminnassa, että syöpä ei toimi ilman mykproteiinia. Ja normaalisti elimistössä mykproteiini pystytään estämään sen yliaktiivisuus sillä, että se tuhotaan hyvin nopeasti sen jälkeen, kun se on hommansa tehnyt. Niin syöpäsolut onkin pystyneet niin kuin huijaamaan elimistöä sillä tavalla, että ne estää sen mykin, se mykproteiinin tunnistamisprosessi. Ja tämä löytö, mikä me tehtiin täällä Itä-Suomen yliopistossa ja sitten yhdessä meidän yhteistyökumppaneiden kanssa Tübingenin yliopistossa ja Würzburgin yliopistossa Saksassa, niin on se, että me pystyttiinkin kehittämään keino vaikuttaa siihen mykproteiinin tunnistusprosessiin niin, että syöpä ei pysty kätkemään sitä mykkiä niin sanotusti tuhoamiselta, eli että se voidaan siihen jätemyllyyn työntää se niin sanotusti se proteiini. Ja jos mä nyt pikkasen yksinkertaista, että mikä se mykki on, niin mä nyt käytän kuitenkin tällaista lähtökohtaa, että mykproteiinia me voidaan ajatella, että se on vähän niin kuin saksia, muistuttaa itse asiassa muodoltaan aika paljon saksia. Ja se mitä se mykproteiini tekee, niin on se, että se menee DNA, tämä on nyt sitten DNA tämä kynä tässä näin, se menee sen DNA-ketjun luo ja tunnistaa ja lukee sitä DNA-ketjua. Se ei siis pilko sitä, nämä ei ole siinä mielessä oikeat nämä sakset, vaan tunnistaa. Ja sen jälkeen, mitä tapahtuu, niin syöpäsolu tai normaalisolu pystyy sekin tuottamaan proteiineja. Ja nyt sitten lääketehtaat on käyttänyt hirvittävästi aikaa ja rahaa siihen, että ne on pyrkinyt estämään tämän mykproteiinin toimintaa laittamalla jonnekin tänne tavallaan estämään tämän tunnistusprosessin, mutta kun ei tässä ole oikeastaan paikkaa, missä sitä voi sitä prosessia estää. Se, mitä me ollaan nyt havaittu yhteistyökumppaneiden kanssa, on itse asiassa se, että me estetäänkin nyt sen syöpäsolua peittämästä tätä aluetta, mitä tarvitaan sen mykproteiinin tunnistamisessa ennen kuin se tuhotaan. Ja tässä ruudulla on nyt sitten pikkusen näytössä, että mitä se prosessi, tai minkälainen se tunnistus kaiken kaikkiaan on ja mitä nämä lääkeaineilla voidaan siihen vaikuttaa. Aurorakinaasiproteiini on siis tämä iso purukumipinta ja tämä pieni spagetti täällä on osa sitä mykproteiinia. Se on vain pieni osa, mutta se on se pieni osa, joka on tässä tunnistusprosessissa tärkeä. Ja syöpäsolu pystyy tekemään sellaisen tilanteen, että se kytkee tämän aurorakinaasi-nimisen proteiinin yhteen tämän mykin kanssa. Eli tämä aurorakinaasi tunnistaa tässä kaksi fosforyloitua kohdetta tästä proteiinista, mykkiproteiinista, ja sen avulla suojaa tätä mykkiproteiinia, että sitä ei voida laittaa tuhottavaksi. Aurorakinaasia vastaan on kehitetty erilaisia lääkeaineita, joista yksi näkyy kohta tässä kuvassa, eli tässä, joka estää tämän aurorakinaasin toimintaa. Valitettavasti nämä lääkeaineet ei kuitenkaan millään tavalla estä sen mykproteiinin sitoutumista aurorakinaasiin. Eli ongelma tässä on se, että lääkeaine toimii kyllä estää aurorakinaasin toimintaa, mutta se ei estä sitä osaa aurorakinaasista, jota me halutaan estää, eli sitä vuorovaikutusta mykproteiinin kanssa. Mutta me myös havaittiin ja onnistuttiin löytämään aineita, joista tässä toinen aine tulee nytten, eli tämä on se uusi aine, joka itse asiassa estää sen mykproteiinin ja aurorakinaasin vuorovaikutuksen. Ja mitenkä se estää sen, niin tapahtuu sillä tavalla, että jos me katsotaan tässä, me nähdään selkeästi, että tämä aine itsessään ei mene lähellekään sitä, missä se mykproteiini on. Mutta se, millä tavalla se estää sitä vuorovaikutusta, perustuukin siihen, että jos me katsotaan, kun siellä aine sitoutuu, se pakottaa aurorakinaasin uuteen konformaatioon, eli muuttamaan muotoaan. Ja nyt tämä muodon muutos aiheuttaa sen, että, niin kuin täällä nähdään, se ei enää mahdu tuo myk tuonne aurorakinaasin kanssa vuorovaikuttamaan. Eli tämä lääkeaine, vaikkei se suoraan vaikuta päälle siihen mykkiin, se pakottaa potkaisemaan aurorakinaasin ulos sen mykin, ja sen jälkeen mykproteiini joutuu niin sanotusti roskakoriin. Eli elimistö tunnistaa, että hei, tämä pitää tuhota, ja se tuhotaan, ja syöpäsolu menettää pelin.